Moikka moi! Tänään nämä karvakorvat pääsee testailemaan Purinan uutta Dentalife hammastikkuja. Nämä on sopivasti paketissa just 5, että jokainen saa yhden. Näissä ei ole lisättyä sokeria eikä mitään muutakaan ylimääräistä. Katsotaan mitä tykätään. Maistuuko? Sinne meni. Onko hyvä? Nautiskelet. Kylläpä sitä syödäänkin nätisti. Meidän mielestä oli hyvä. Oliko hyvä? No niin. Paitaan saada suositukset meiltä.